Se meni näin. Se roikkuu ilmas, painostavana paha enteisenä varjona, ahistavana uhan taakse lakiehdotukset naamioidaan, mut eri asia miten niitä sovelletaan. Rahavaihto omistajaverhon takana ja kappas. Läpi huratilleks Nokiat kun media maksuu, ne tukee kurkusta alas. Oot rikasta köyhä, se on aivan vittu sama. Ei koputele enää TV-lupa tarkastaa ja ihmisten ja lopulta sun rahat. Joten pala musiikki, talo pala ja se lintillä mulkku sen mukana. 2012 meikä pois täältä muuttaa. Suvi Linde voi imetä sen munaa. Hienosti sekin asia priorisoi. Massive Golf seuralle ja meiltä sananvapaus pois. No kai on sitten köyhä rassukka, kun pitää nillittää jostain laskusta. No jos teidän palkat lähtee mut taskusta, saakaa äänestä mediamaksusta. No kai on sitten köyhä rassukka, kun pitää nillittää jostain laskusta. No jos teidän palkat lähtee mut taskusta, saakaa äänestä mediamaksusta. Se maistuu vesissä katkeralta, luotan työttävältä tahalla saastutetulta. Keskiluokkaisen unelma varjopuolia, ostettuja nuoria, turmelemassa nuoria. Sä saat noja tuoliin tai iltapäivisi, kai ne ottaa, että siihen me myös päihtyisi. Kun kulutuskulttuuri jäte, hinnan roska, josta vittua jää käte. Lapsilla rahastetaan, oloa pahennetaan, mainosmiesten asemaa parannetaan. Jos kulttuuriministerinä oli esimerkiksi Stefan Wallin, suosikkileffan Titanic, niin. Puskee rahojamme yritysten käsiin. Moisesta lopauksesta saa bitch läpi. Ja maksan AKT:lle sanemma pokaali. Kaikilla hinta on se niin saatanan globaali. Kai on sitten köyhä rassukka, kun pitää nillittää jostain laskusta. Ja jos teidän palkat lähtee mut taskusta, saakaa äänestä mediamaksusta. Kai on sitten köyhä rassukka, kun pitää nillittää jostain laskusta. Jos teidän palkat lähtee mut taskusta, saakaa äänestä mediamaksusta. Vanne otsar ympärillä rupee ahistaa. Nää mädät omennat mun ruokahallun pilaa. Kun valit edes, niin puhet vedetään takas. Ollaan hissukseen ja laitetaan se läpi salassa. Reikämaas ja nää jatterit vaan lihoo. Palkat astrologisia lukuja hipoo. Se rostoliksa olis Kivinen tai Jungeri. Kahdesta pahasta valitaan se surkeampi. Ne onpi ostettuja kuin Maikkarin mainostilat. Ei painosteta nuoria, vaan isopa laitostila. Ja sieltä löytyy sale eetteri seinältä. On kansalainen kuolla puskella kun on seipässä. Otto poika sai Jorman pois peräreiästä. 200 tonni pitää toimarin nyt leivässä. Se on se roiston palkka, sitä on soppari. Microsofti ulos tilalle Nokia oppari. No kai on sitten köyhä rassukka, kun pitää nillitä jostain laskusta. Ja jos teidän palkat lähtee mun taskusta, saakaa äänestä mediamaksusta. No kai on sitten köyhä rassukka, kun pitää nillitä jostain laskusta. Ja jos teidän palkat lähtee mun taskusta, saakaa äänestä mediamaksusta.